Nyt ei enää vaiheta, nyt suljetaan ovet ja jatketaan tästä sitten eteenpäin. Ja toivottavasti kaikilla on nyt tämmöinen. Ja näitä piisaa saatte omiakin. Ja jos lisää tarvitaan, niin näitä löytyy täältä. Eli tämä työpaja kakkonen, eli yhteiskunnallisen yrityksen toiminta- ja liiketoimintamallit. Ja tässä olisi nyt semmoinen ajatus sitten, että käytätte tätä muistiinpanon välineenä ja me vähän ohjeistetaan sitten, että mitenkä mietitte tätä juttua. Ja sitten tässä on nyt tämä asia muistettava nyt sitten, että kun näitä nyt puretaan tässä, niin meidän pitää pistää tuo mikrofoni tuon striimauksen takia sitten kiertoon. Ja se pitää meidän muistaa. Tässä toimitaan varmaan sillä lailla nyt aina, että otetaan yksi kohta kerrallaan, lähdetään ja saatte miettiä itse tai jos siellä on samasta ajatuksesta niin toisia henkilöitä, niin mietitte yhdessä ja sitten keskustellaan ja meillä kirjataan pääkohtia tuonne sitten ylös, mutta kirjatkaa ihmeessä tänne. Ja tässä on nyt semmoinen toive ollut tässä, kun käännättäisen ihan ympäri sen koko jutun, että tämmöinen lupaus, että mitä tehdään ja miten viedään käytäntöön, niin tämä pitäisi palauttaa tänne työryhmän vetäjälle, eli mulle sitten, ja nämä viedään sitten semmoiseen yhteenvetoon. Joten kun näitä näköjään on nyt kaksipuolisena painettu, niin minäpä jaan teille vielä yhdet versiot kouraan, niin saatte sen yhden palautusversion sitten vielä tehdä. Näköjään on tässä käynyt näin. Joo, ja eikä tässä muu auta kuin lähtee eteenpäin. Ja tämä ensimmäinen kysymyshän on se, että mitä palvelua halusit kehittää, jos sulla on nyt semmoinen mielessä joku tietty juttu sieltä omasta toimintakentästä. Mikä olisi se intressi, miksi olet tässä kyseisessä asiassa aktiivinen? Se myös siihen, ja saatte nyt hetken aikaa pohdiskella ja sitten ruvetaan purkamaan näitä ylös. Onko päällä? On päällä. Esittelypuheenvuorossa jo viittasin, että on rakennettu talkootyönä tämmöinen kylätupa. Ja siellä on kovasti vipinää. Se enemmän keskittyy tuonne nuorten puolelle. On 4H-kerhoja ja tämmöistä perhekahvilaa. Ja edelleen tietysti palveluja myydään kovasti kylän ja naapurikylän Nilsiön asukkaille ihan ristiäisiä syntymäpäiväjuhlia ja muita, mutta vanhuspuoli on ollut meillä esillä sitten hyvinkin voimakkaasti ja on jo tavallaan tämmöistä vanhusten palvelupäivää tai ikäihmisten palvelupäivää mietitty ja jollain tavalla sitä jo haarukoita, minkälainen se voisi olla, mutta nyt nämä tämänkin päivän ajatukset on vähän laajentana sitä, että jotta tämä sama intressiryhmä nyt olisi tavallaan meidän seurannassa entistä paremmin, niin tulisi miettiä tämmöisiä asiointipalveluja, eli siellä tulisi ihan asian perästä heidän luonaan käytyä, ja miksi ei kotipalveluita, siellä on ihan polttopuista lähtien, samoin tämmöiset kuin kuljetuspalvelut liittyy vähän tähän liikennekaarihankkeeseen, mitä sieltä taksitoiminnasta sitten on jatkossa tulossa, mutta tällä tavalla kumminkin niin kuin kylään mahdollisesti jopa vähän irrallaan aiemmin kylällä asuneet vanhukset ja nämä pariskunnat, niin se on se todellinen intressi tässä palvelutarjonnassa. Saako heti kommentoida tässä erittäin hyvä kokonaisuus? Eli toisin sanoen, että kehittää sitten uudenlaisen niin kuin lähipalvelun, johon koottaisiin erilaisia kuljetuspalveluja, muita asiointipalveluja, kenties vähän tämmöistä
talonmiestyyppistä apua, puutarhanhoitoa tai nurmikonleikkoa tai vastaavaa. Kuulostaa ihan hyvä, että meillä oli Joensuussa, Pohjois-Karjalassa oli tämmöistä samanlaisia selvityksiä tehtiin, ja se ei silloin lähtenyt niin kuin sillä lailla ehkä liikkeelle, mutta nyt riippuu, että mikä tässä on se kohderyhmä ja asiakaskunta, ja se kannattaisi nyt laskea tarkkaan, että mistä se, tässä tullaan varmaan näihin eri kohtiin, mutta ideana minusta kannatan heti selvittämistä aina. Niin, jos sen verran jatkan, että tietysti tässä ei muun muassa palvelun tarjoajien puolelta, niin siellä voi olla samoin ostajien puolella myöskin ei-eläkeläisiä. Eli pikkasen niin kuin laajempanakin annettaisiin. Ja se tavallaan tämmöinen ikäihmisten palvelupäivä niin pitäisi sisällään siellä kylätuvalla sitten toivottavasti jatkossa pikkisen tiuhemmin, mutta nyt alussa kenties jonkun parin kuukauden välein, että haettaisiin kaikki vanhukset sinne syömään, kahvittelemaan. Siellä olisi asiantuntijoita terveydenhuoltoalalta keskustelemassa ja heillä olisi tämmöinen sosiaalinen vuorovaikutustilaisuus siinä sitten. Mä tein yhden jatkokysymyksen, että mikä on se intressi, miksi olet aktiivinen tässä? En tiedä, olisiko se, että tässä itsekin ikääntyy huimaa vauhtia, niin olisi siellä palveluiden käyttäjien puolella kohta. No, tämmöinen varmaan on ihan hyvä perustelu asia. Jos seuraavalle ryhmälle ojennat, niin kierretään läpi. No, mä oon pieneltä kylältä ja aika uusi toimija tässä, mutta meillä on vähän samanlaisia ajatuksia Kotalahdessa kuin heilläkin, että vanhukset on jäänyt sinne kylälle ja tarkoitus olisi saada viettyä se kylä elinvoimaisena ja aktiivisena. Ja meillä on entinen kyläkoulu ostettu ja siellä on nyt kovasti kyllä kaikenlaista toimintaa, mutta erityisen huolissaan me ollaan nyt tästä myös samalla tavalla vanhemmista ikäluokista niin kuin edellinenkin. Ja minun tavoite olisi sellainen, että sinne pitäisi saada laajakaista ja tietoteknistä palvelua näille vanhuksille. Labra-ajatkin lepöydältä tilataan nykyään ATK:lla ja tämän tyyppisillä palveluilla, ja se voisi moninkertaistaa. Samoin tämä kuljetuspalvelut on ihan samalla tavalla. Mekin on mietitty näitä terveysluentoja ja kaiken maailman kinkereitä, ja niitä on jo osittain pidettykin, mutta että osaotto sinne on sitten se kuljetusongelma joillakin ja jotakin muutakin, mutta että se ei ole ihan helppo tie sekään, mutta aika pitkälle samantyyppisesti kuin tässä edellä. Ja oma intressi on se, että olen täältä kotoisin ja eläkkeellä ja vanhenen myös. Joo, ole hyvä. No, minä olen sitten toiselta puolelta Leppävirtaa, eli oikeastaan istun vähän niin kuin useammallakin jakkaralla tässä asiassa. Eli on niin kuin Leppäviran kylje yhteisellä asialla, kun on se kyläneuvoston puheenjohtaja, mutta sitten on Sorsakosken kylältä ja siellä on aika pitkälle samoja ongelmia, mitä just nämä edelliset. Nyt meillä oli vielä kyläkauppa siellä viime kuun loppuun asti, se loppu. Eli lähin ruokakauppa on Leppäviralla 9 kilometrin päässä. Ja siinä tulee sitten, ettei nämä kuljetuspalvelut siellä kulkee kyllä paljon. Nyt pitää sanoa, että en tiedä, että montako kertaa päivässä se käy. Taitaa olla niin, että aamulla ja illalla. Ja nämä kuljetuspalvelut on yksi juttu. Sitten siellä kylätalolla toimi vanhusten palvelupäivä, mutta sitten se loppu käyttäjien puutteessa. Minä en tiedä, että eikö sitä kunta osannut oikein markkinoida vai mikä siellä on sillä, että niitä käyttäjiä kyllä minun järjen mukaan on. Mutta sitten ne kotiin annettavat palvelut ikäihmisille ja asiointipalvelut nimenomaan tänne, koska se kyläkauppa loppui, niin siellä tarvitaan sitten niitä ruoankuljettajia kirkolta tai kirkolla käyttäjiä, laboratoriossa käyttäjiä ja sitten samoin nämä ATK-palvelut, ne ei ole vanhuksille ja ikäihmisille ihan selvät. Päiväkoti siellä on ja koulu siellä on, että siltä puolelta nämä toimii.
sitten yksi jakkara, millä minä vielä istun, niin sitten tuolla lähituotteista on ollut suunnitelmaa tuolla Varkaven kanssa. Meillä semmoista ihan muuta juttua niin, että siihen mahdollisesti olisi jonkunlaista lähituotteiden markkinointia sitten, ja siitä on jo tämmöistä osuuskuntaa tekkeillä sitten. Niin ja oikeastaan näillä kolmella jakkaralla istun sitten kylien ja kyläyhdistysten ja sitten tämän lähituotejutun pielisiä. No niin, nyt ollaan päästy näihin lähipalveluihin ja katsotaanpa mitä seuraavaksi, että muuttuuko vai? Ei varsinaisesti muutu, mutta pikkusen eri muodossa. Eli mä itse työskentelen pienessä kunnassa maaseutuasiamiehenä, ja meillä on siellä alueellinen kyläyhdistysten yhdistys. Ja tällä alueella on neljän kylän alueella ollut tähän asti tällaista kylätalkkaritoimintaa, missä kunnan kustantamana asiakastalouksien pientä maksua vastaan on sitten tämmöinen kylätalkkari käynyt huolehtimassa ikäihmisten kotona pärjäämisestä, just tätä lumenluontia, polttopuitten kantoa, kauppa-apteekkiasiointia. Eli tämmöisiä niin kuin sosiaalipalveluita täydentäviä palveluita. Nyt sitten kun ollaan, tämä sote-uudistus on meneillään, on jo selvinnyt, että nyt kun meidänkin alueella siirrytään Siun soteen sosiaalipalveluiden tuottajana, niin heillä ei ainakaan alussa ole mahdollisuutta sitten tämmöisiä palveluita rahoittaa eikä ylläpitää. Ja sitten tämähän on meillä ongelma, koska tässä ollaan nyt hyvää toimintamuotoa romuttamassa. Ja nyt on sitten tämä kyläyhdistysten yhdistys suunnittelemassa pientä esiselvityshanketta, missä sitten selvitettäisiin tämän palvelun jatkamis-toteuttamismahdollisuudet ja mahdollisesti sitten kehittämismahdollisuudet ja rahoituskanavat tulevaisuudessa. Ja siihen oltaisiin sitten yhdistämässä muun muassa tämmöisiä perinteisempiä kylätalkkaripalveluita, mitkä olisivat sitten kaikkien kyläläisten ostettavissa. Ja kunta on alustavasti siitä sitten osaltaan kiinnostunut, eli olisi sitten yksi asiakas, ja mikäli siitä saataisiin toimiva toimintamalli, niin sitten hyvinkin halukas laajentaa sitä muidenkin kylien alueelle. Eli sitten tämä kyläyhdistys voisi kouluttaa muitakin kyliä vastaavaan toimintaan tai tarjota sitä näiden muidenkin kylien alueella. Joo, tuohon sen verran voisi kommentoida, että pitää aina muistaa, että yhdistyksetkin voisi olla niin kuin alulle panijoita esimerkiksi tämmöiseen yhteiskunnallisen yrityksen yritysmuotomaiseen toteuttamiseen. Juuri näin. Ja nyt tässä on jännästi semmoisia yhtymäkohtia näillä hankkeilla vähän keskenään. Ja tässä tuli mieleen, että en tiedä, Pohjois-Karjalassa oli jossain vaiheessa puhetta, että PKO alattaisi siellä semmoista tämmöinen kauppapalvelukotiin tyyppistä hanketta, jostain kuulin, että se olisi jo menossa eteenpäin, mutta siis tarkoitan tähän, että myös kaupalla on intressejä siihen, että he järjestäisivät tämmöistä palvelua, että vietäisiin johonkin systemaattisesti esimerkiksi kaupasta johonkin kylätalolle tai sitten ihan kotiin asti. Ja ne olisivat tietyt päivät, että meillä on ennen vanhaa ollut myymäläautoja ja semmoisia vastaavia, ne on eri puolilta lopetettu, mutta siis tavallaan tällainen neuvottelu ja sitten tämä, että mä kannustaisin myös, että nyt samalla kun tätä selvitetään, niin miksei tähän, tässä toiminta saattaa olla kuitenkin aika isoa, juukakaan nyt ihan pieni kunta ole siinä ympärillä, niin kannustaisin myös tähän miettimään tätä laaja-alaisesti. No sitten seuraava. No, mä oon tässä tämmöisenä projektipäällikön hattu päässä nyt istun ja vastikään Rautalammin kuntaan tulleena projektipäällikkönä olen miettinyt, että kannattaisikohan kunnissa kenties ruveta kehittämään niin kuin tämmöisiä projektityön keinoja vähän enemmän, koska jotenkin ajattelen, että tämä tämmöinen projektimuotoinen kehittäminen on tullut jäädäkseen ja onhan sitä paljon kaikkea jo tehtykin, mutta että oikeasti vähän niin kuin systematisoida sitä niin, että ei aina tarvitsisi niin kuin miettiä, että miten tämä budjettiseuranta tässä tapahtuu. Ja että niin kuin kunnan sisällä rakennettaisiin niitä käytäntöjä siihen, että se olisi sitten se seuraava projekti helpompi vetää. En tiedä,
miten se nyt tähän liittyy, tähän osuuskunta-aiheeseen muuten kuin, että toki sitten näitä projektiasioita vedettäessä, niin niitä kohteita on sitten, yksi on tämä osuustoiminta ja sen, ja niin kuin kunnan palveluiden kehittäminen sitä kautta, mutta nythän on tulossa soteet ja digitalisointi ja ynnä muut kaikki asiat, niin tavallaan sen päivittäisen työn helpottaminen näiden rutiinien kautta, se on semmoinen mun intressi, ehkä miksi tässä on. Ja se, että no okei, olen nyt siellä projektipäällikkönä, mutta että oma työ aikaisemmin ollut aina semmoista jonkun asian kehittämistä ja toiminnan kehittämistä, niin siinä mielessä istun tässä ja tätä tuon. No tästähän oikeastaan tuo Viesimon esimerkki, niin tietyllä tavalla tästä, että kokeiluna lähdettiin ja hankkeistettiin se, että se päästiin sitten tekemään sitä toimintaa. Eli siinä meni se kehittäminen ja käytännön toiminta rinta rinnan, ja tämmöisiä varmaan joutuu niin kuin miettimään monista muistakin syistä. Todella hankkeesta hankkeeseen, että selvityshankkeella lähdettiin, sitten tuli nämä rohkeat toimijat mukaan Kiihtelysvaarasta. Ilman heitähän tätä lopputulemaa ei olisi toki tullut. Ja niin kuin tuossa mietin just, että Joensuun kaupungin suunnallakin oli hyvää tahtoa, mutta asiat ottaa oman aikansa päätöksenteossa. Siinä kokeiltiin sitä kärsivällisyyttä. Ja tässä tietysti tämä kokeilukehittämishanke, niin se on hankemuotoinen, koska se on määräaikainen, siinä on tietyt kehittämisen tavoitteet. Mutta tässä taas ei ole sitten tämän Viesimosta virtaa -hankkeen lisäksi, niin siinä ei ole sitten ulkopuolista kehittämisrahaa. Et näillä näkymin sen pitäisi rakentua ihan niin kuin Viesimon ja kaupungin väliseen kumppanuuteen. Toki sitähän yhdessä pohdittiin ja suunniteltiin sellaista mullistavaa yhteistä hanketta, missä olisi ollut Karelian ammattikorkeakoulu, Joensuun kaupunki ja osuuskunta Viesimo, tämmöinen kombinaatio. Mutta se oli sitten rahoittajalle mahdoton yhtälö. Eli törmättiin taas yhteen raja-aitaan. Ihan toisessa yhteydessä on puhuttu tästä projektimaisuudesta ja sen niin kuin tavallaan rajoitteesta, ja se monelta osin niin tulee tiensä päähän, niin me voidaan tämmöistä toimintaa ajatella, että lähdetään projektin päälle, vaan siinä on joku semmoinen spin-off, tai miksi tätä nyt sanottaisiin tämmöiseksi, niin kuin, jolla semmoiseen käy rahoitus hyvin, se niin kuin laukaisee sen firman, mutta kyllä tässä tai sen yhteiskunnallisen yrityksen, mutta tässä tavoite on tietysti se, että se tulisi sitten niin kuin omaksi toimijaksi ja toiminnaksi, ja se rahoittaa itse itsensä. Ulkopuolisen, ei ole ulkopuolista rahoitusta. Tietysti tämä meidän rahoitusmallit on semmoisia, että edellyttää tätä. Ja eikä tuo nyt sinänsä huono ole, että siinä olisi osaamista myös projektien niin kuin kanssa, mutta se ei ole musta se itse tarkoitus, että se on väline se projekti jonkun toisen asian edistämiseen. Kyllähän jokainen yritys, joka tähtää vakiintuneeseen toimintaan ja jonkinmoiseen menestykseen, on se yhteiskunnallinen tai ei, niin jonkin verranhan se joka tapauksessa investoi kehittämistyöhön. Se on ihan osa sen yrityksen normaalia toimintaa. Kyllä, toki nyt on pakko sanoa, että en ole se tyyppi, joka projekteja vetää projektien takia ja maailmantappiin sitä samaa asiaa, vaan ylipäätänsäkin näin, juuri kuten sanoitkin, että projekti on työväline. Mutta se työväline voi olla, se lapio voi olla tylsä tai terävä. Niin ajattelisin, että haluaisin kehittää tämän meidän projektilapion hiukan terävämmäksi, ettei joka kerran tarvitse miettiä, että mihinkäpäähän se ponsi pannaan, kun ruvetaan niin kuin lapioimaan. Lähinnä tätä mietin. Pieni kommentti tähän. Kuntakohtaiset erot on varmaan valtavat, ja tänä päivänä ainakin on täällä syntynyt semmoinen käsitys, että Pohjois-Karjalassa kenties ollaan vähän edellä, eli siellä on myönteistä suhtautumista kovasti. Minä luulen, Kuopiossa on tehty nyt valtuustotasoinen päätös, että synnytetään pitäjäraadit jokaiseen entiseenkin liitoskuntaan, ja ne käynnistyy vasta sitten ensi vuonna, että samoin tuli jo kirje siitä, että tämmöisiä avustuksia, muun muassa yleisavustusluontoisia rahoja pienennetään,
että ei kannata nyt tuudittautua siihen, jos tämän projektin tiimoilta on liikkeelle lähtöä miettimässä, että sillä kunta tulisi mukaan. Kyllä nyt pitää niin kuin liikkeelle lähtöä harrastaa täysin omin voimin, eli avut ehkä sieltä keskuskaupungista päin nyt puuttuu. Selvä. Seuraava. Joo, mä oon tuossa Rautalammin työtä osuuskunnasta hankkeessa kiinnostunut, kun suurin kiinnostus tai syy, miksi on niin mukana tässä, niin on, että on halu työllistyä omalla alalla ja saada sitä omasta ammatista se elinkeino. Ja mä oon jalometallimuotoilija, eli olisin tuomassa näitä korumuotoilun palveluita, suunnittelua, valmistusta, joko uniikkia tai sarjatuotantoa. Ja oma toiminimi on tulevaisuudessa tulossa, että oikeastaan liiketoimintasuunnitelma on suurin piirtein valmis, mutta elämäntilanne ei tällä hetkellä ole sellainen, että vielä sitä toiminimeä nyt, tai se olisi nyt ajankohtainen juuri tällä hetkellä, niin tämä osuuskuntahanke nyt jotenkin tuli niin sopivan saumaan, että tästä nyt olisi semmoinen mukava lähtö eteenpäin. Ja saadaan sitten vielä niitä lisää niin kuin tietoa siihen omaan yrittäjyyteen ja miksei sitä toiminimenäkin ajattelin olla siinä osuuskunnassa mukana. Mutta tällainen tilanne, tämä on vähän eri lähtökohdista. Kova halu on työllistyä. Että on vähän toinen tulokulma. Meillä oli tuossa pari viikkoa sitten Joensuussa semmoinen iso seminaari, jossa käsiteltiin osuuskuntia ja itsensä työllistämisen keinona. Ja se oli joko pääsääntöisesti kohdennettu niin kuin meidän opiskelijoille, mutta siellä oli paljon muitakin ja osuuskuntaväkeä aika lailla. Ja kyllähän se yksi tapa on tavallaan ehkä päästä kokeilemaan. Mutta sitten siihen tulee näitä muita reunaehtoja, jotka liittyy, jos on työtön ja niin edelleen, mutta niihin nyt ei tässä kannata mennä. Mutta se on yksi tapa aloitella ja sitten katsoa, että syntyykö siitä se. Sillä mä oon tässä nyt mukana, että mä haluan tietää, että mitä mahdollisuuksia. Joo, kommenttina just tuossa noin, että tuossa työllistämisestä, niin nyt kun noita, mä oon siellä toimikunnassa, mitä myönnetään noita merkkejä, niin esimerkiksi osuuskuntataidokkaat taisi saada nyt viimeksi, ne on Ylöjärvellä tämmöinen, niin, ja sitten toinen oli Kangasalan uusi osakeyhtiö, se oli Oy-muotoinen, mutta et 6 Oy, niin siellä on just selkeästi ollut tämä, että niin tämä on mun mielestä nousussa, että perustetaan osuuskuntia työllistämismielessä, että siellä on niin eri intressejä, että siellä voi olla pitkäaikaistyöttömyyttä ja ne liittäytyy yhteen, tai tämä osuuskunta 6, niin siinä on taas sitten semmoinen malli ollut, että se on niin kuin siinä keskipisteenä, mutta se löytää niin kuin ne tekijät ja ne työt, just tämmöistä niin kuin pientä työtä. Mutta näitä on niin kuin mun mielestä aika paljon nyt pulppua, että koetaan, että ei jäädä siihen odottamaan, että työllistynkö, vaan laitetaan osuuskunta tai voisi olla myös Oy-muotoinen. Mutta näitä on useampia tullut nyt ja on niin kuin, tämä on tässä ajassa just, että haetaan itsekin ratkaisuja niihin juttuihin ihan perustetaan eri muotoja. Tämä auttaa siinä markkinoinnissa ja muussa, että kun tämä mun työ on niin hirveän sesonkin luontoista, joulu ja valmistumiset. Ja nämä on ne, milloin niitä tilataan, niitä uniikkeja, koruja tai häät ja muut. Mutta että tästä nyt sitten tarpeen mukaan ja katsellaan. Niin just. Ja tuossa vielä, että niinku mikä on ainakin näillä, mitä nyt on itse törmännyt, että jos siinä on merkin kautta ja ne on hakenut merkkiä, niin sitten niinku on ollut se niinku viestinnällinen kulma, että kun ne on yhdessä, niin ne pystyy enemmän niinku kertomaan keskitetysti siitä. Ja sitten tietysti hakenut vaikka meidän kautta, niin me ollaan tehnyt sitten yhteislehdistötiedotetta ja tämmöistä, että autettu siinä viestinnällisesti vaikka paikallismediaa ja muuta päin. Että niinku pyritään kertomaan, että jos lähtee yksittäisesti, että on perustanut yrityksen, niin se on niin paljon vaikeampaa, niin sitten kun saat tukea, jos se on ollut vaikka vähän eri puolen tekijöitä, niin se on ollut silleen, mutta näitä on ollut nyt tähän eri puolella. Tämä on sitten ponnahduslauta siihen toiminnimeen ja sitä kautta jatkuu se osuuskuntatoimi. Joo, siis tämä on nyt semmoinen teema, mikä täällä yhteiskunnassa on ja se koskee hyvin paljon myös esimerkiksi tämmöisiä ammatteja, joissa freelancerit on tehneet ja ne etsii kyllä nyt tosissaan näitä niin kuin vaihtoehtoja tehdä. Ne ei ole, niin kuin viittasit, niin ihan yksinkertaista tänä päivänä, mutta nämä pitääkin käydä sitten niin kuin käsityönä läpi jokaisen omalta kohdaltaan, mikä on se paras konsti toimitella. Mutta nyt mennään kuitenkin eteenpäin ja pistetäänkö Juan Koskelle tuosta? Joo, niin minä olen Liisa Jokela Juan Kosken kaupungista. Ja tehdäänkö nyt sillä tavalla, että jokainen, me puhutaan varmaan kaikki omat jutut, niin
Niin, ensinnäkin, miksi minä olen ja mikä on intressi ja miksi olen aktiivinen tässä asiassa, jos tämä lyhyesti sanoo, niin minulla on intressinä se, että pyrin kehittämään tai haluan niin kuin kehittää Juankosken elinvoimaisuutta liiketoimintalähtöisesti, jos se kiteyttää tällä tavalla. Ja ensinnäkin se kuuluu mun työhön, tämä kehittämistoiminta laaja-alaisesti ja sitten tietenkin asukkaan näkökulmasta myös, koska asun maaseudulla ja Juankoskella. Ja sitten miksi, mulla itselläni on positiivinen kokemus yhteiskunnallisesta yrityksestä, eli mä oon ollut niin kuin aika aktiivisesti mukana perustamassa Lumituuli Oy:tä, joka teillä näkyy olevan täällä mainintana myös. Okay. Eli Anu Jesto, ja sanoinkin alussa, että Muuruvedeltä olen, ja kyläyhdistysaktiivisi on se intressi, miksi olen täällä mukana. Muuruvesi on mukana tuossa Pohjois-Savon kylien hankkeessa kehittyvät kylät palveluja tuottamassa. Mutta pikkusen aikaisemminkin jo, kun tehtiin Juankoskelle maaseutuohjelmaa, niin ja oli tämä Kuopion kuntaliitos tapetilla, joka toteutuu nyt ensi vuoden alusta sitten, Juankoski liittyy Kuopioon, niin oli tämmöisiä kyläiltoja, ja Muuruvedenkin alueella niitä pidettiin useampikin. Ja siellä kartoitettiin sitten niitä asukkaiden ajatuksia palveluista muun muassa. Ja yllättävää, ikäihmisten palvelut sieltä nousi esille, ja on nähty semmoinen kohta, mikä vaatisi ehkä Muuruvedellekin sitten kehittämistä, niin on ikäihmisten palvelut ja sitten heidän asuminen erityisesti. Et kylällä on vanhusten tuki ry:n vuokra-asuntoja, joissa ei sitten ihan hirveästi näitä ikäihmisiä esimerkiksi asu, että niitä sinne on sijoituttanut muitakin asukasryhmiä. Siitäpä nousi sitten tämmöinen palvelukampusajatus, ja siinä vaiheessa lasten päivähoitopalvelut oli tosi huonoissa tiloissa, mutta siihen nyt on sitten kaupungin taholta tulossa parannusta, eli on päiväkoti rakenteilla sinne meille. Mutta silloin siinä vaiheessa puhuttiin siitä, että näitä ikääntyneiden asumispalveluita ja tätä lasten päivähoitokysymystä voitaisiin miettiä semmoisena kokonaisuutena. Puhuttiin palvelukampuksesta. No, siitä on edetty eteenpäin, vaikuttanut aika isolta asialta ja taottu järkiä päähän jostain päin. Niin nyt on sitten otettu uusi ajatus. En tiedä, nämä on näitä utopioita, mutta sen takia minä olen täällä, että minä kysyn viisaammilta, voiko näitä toteuttaa. Halutaan kehittää Muuruveden satamaa ja halutaan sinne satamaan saunalautta. Aika monipuolinen on tuo ajatus. Otetaan tämä kierros loppuun ja sitten katsotaan mitä tästä ihmetellään. Joo, Jari Kosonen ja Juankosken ja Kuopion kaupungin yrityspalvelussa, eli ikäni nähden yritysten ja elinkeinoasian tiimoilta ollut, ja todennäköisesti vielä jatkan myös niissä asioissa, kun ne minua hirveästi kiinnostaa myös. Ja lähinnä tämä intressi, miksi olen tässäkin asiassa aktiivinen ja tässä asiassa aktiivinen, liittyy tietysti juuri tähän vähän, mikä aika kaikilla tästä tulee, tämä kylien ja alueiden elinvoimaisuuden ja sen näkymät sitten tulevaisuudessa. Ja ennen kaikkea, että puhutaan näistä palveluista, mutta taas elinkeinon näkökulmasta, niin myös nämä rahavirtojen pysyvyys ja niiden kehittyminen sillä paikallistasolla, että meillä sitä rahaa on jonkin verran kuitenkin, mutta se tahtoo hävitä ja ottajia niin paljon, että me nähdään ehkä semmoista vähän mikrotaloudenkin näkökulmasta asioita, niin me saataisiin aika paljon sitä palvelutuotantoa kehitettyä sillä myös sillä omalla alueella. Ja ehkä tämä, niin kuin tämä, nyt ollaan tämmöistä
isoa Kuopiota sitten ensi vuonna, ja Kuopiolla on tosiaan hyvinkin laajat maaseutualueet ja taitaa sillä 25 000 asukkaan pinnassa oleva jo olevan se asukaslukumäärä, että vastaa jonkinlaista jo kuntaa. Ja niin kuin meille toi Kuopion kaupunginjohtaja Maaningalla joitakin kuukausia sitten totesikin, että nyt on tavallaan myös poliittisessa päätöksenteossa huomattu se, ja myös virkamiespuolella se, että näiden ihmisten palvelut ja palvelutarpeet on kovin erilaiset siellä Maaningan Tuovilanlahdessa tai Nilsian Palonurmassa suhteessa taas johonkin Petoseen tai Kuopion keskusta-alueeseen, että joudutaan niin kuin pohtimaan siltä näkökulmasta. Ja mä itse uskon siihen ihmisten ja myös maaseudun ihmisten aktiivisuuteen ja ennen kaikkea tämmöisen aktivoimiseen, niin kuin tuo Sakari tuossa toi esille, että siellä on se voimavarat, niin se kylillä on niin aivan valtavat, kun vaan osataan niin kuin hyödyntää. Ja tietysti meidän tehtävillä, jotka vielä saadaan näistä hommista vielä palkkaakin, niin on tietysti niin voin aktivoida sitä toimintaa entistä enemmän. Ja minusta toi Anun ajatus tästä Muruvedestä ja palvelukampuksesta muuttuneessakin tilanteessa, niin on oikeastaan yksi semmoinen linja, jota on niin kuin ehkä meidän porukassa myös niin kuin mietittävää, että näistä kylä- ja kyläyhteistyöhän tulee tämmöisiä aluetalouskeskittymiä kuitenkin muodostumaan, ja niihin aktiivisuus sitten ratkaisee, että minkälaisia palveluita siellä on. Ja ikäihmisten palvelut varmasti on juuri semmoiset, jotka tässä uudessa kuntakautta sote-hässäkässäkin, niin eihän ne häviä, tarve ei varmasti häviä, se vaan kasvaa. Ja meidän vaan täytyy itse ruveta entistä aktiivisemmaksi, että me pystytään niitä asioita siellä paikallistasolla myös sitten jumppaamaan. Ja toivon mukaan nämä joustavat rahoitus- ja rahan käyttöratkaisut myös asiakkaan näkökulmasta, niin ne sitten tässä uudistuksessa myös toteutuisi, että ihmisille tulisi sitä valinnan vapautta, niin tähän saumaan, niin tuli tai ei, niin meidän kannattaa sitä omaa aktiivisuutta kyllä sillä kylätasolla niin kuin kasvattaa. Toinen seikka sitten liittyy yleensäkin tähän aktivoimiseen ja aktivoitumiseen sitten tällä kunta- ja kylätasolla, on mikä on sydäntä lähellä, koska on todettu kuitenkin, että yhdessä me saadaan aina enemmän kuin yksin, ja siihen liittyy monenlaisia tarpeita, joissa saadaan yhdistykset, yritykset ja asukkaat tekemään yhdessä tätä juttuja. En tiedä, se voi olla tässä vaiheessa vielä, että se ei ole tämmöisen yhteiskunnallisen yrityksen valmiutta tämmöiseen, mutta siihen suuntaan ollaan kuitenkin niin kuin tekemässä. Se on sitten tämä yhdessä tekeminen, miten se realisoituu ja näyttäytyy. Sehän on ihan sivuseikka. Se tekeminenhän tässä itse asiassa on kaikkein tärkeintä, ja semmoinen pysyvä ja kestävä tekeminen ja tämmöisiä malleja meidän täytyy niin kuin pohtia, mutta varmaan tämä ajatus tästä ikäihmisten palvelu kehittämisestä ja laajuudesta niin voi olla semmoinen, joka niin kuin on Kuopion ja Juankosken näkökulmassa aika keskeinen juttu, ja mihin varmaan jotakin palikoitakin sitten tulee tässä kuntaliitoksen osaltakin jo olemassa, että ollaan tosi paljon sitä jumpattu, ja pitää vaan tehdä niin tämän pieni palikka, että se lähtee niin kuin eteenpäin, että rönsyt pois, ja kyllä se siihen sitten käy se saunalauttakin, kun sitä voi ajella pitkin rantoja ja käydä sitten myös sitä vesistöä ja saunaa hyödyntää sitten niin lähipalveluna vähän muuallakin kuin pelkästään Muruveden satamassa sitten. Niin siinä mielessä se on aika mielenkiintoinen ajatus. Mikrofonia vielä tuonne. Joo, eli Tuulapalojärvi kehittyvät kylät -hankkeesta. Ja tosiaan vähän pitempikestoisesti teen useiden kylien tai tämmöisten kyläkeissien kanssa, joissakin voi olla useampia kyliä yhteistyössä, tässä nyt näitä kylä- ja lähipalveluiden kehittämisasioita, ja tässäkin salissa istuu nytkin 3 semmoiselta kylältä edustajia, joiden kanssa näitä asioita vie eteenpäin. Ja sitten kun ihan näiltä kyläläisiltä on kyselty, me ollaan selvitetty ihan kyselyillä tai ollaan pidetty kyläiltoja, että mitä he toivoo, niin semmoinen asia, mikä nousee oikeastaan joka puolella, niin on just nämä kylätalkkari ja kotityö ja muut tämmöiset avustavat palvelut sinne kotiin. Yleensä ne on niitä ikäihmisiä, mutta sitten myöskin lapsiperheiden osalta on näitä toiveita paikotellen tullut. Ja,
Ja kuitenkin tuntuu, että sitä kysyntää voisi olla joka puolella, mutta ne matkat on monesti pitkiä. Et jos ajatellaan, että on yrityksiä, jotka vaikka tuottaa näitä palveluita jo tänä päivänä, niin se on aika haastavaa sitten, että jos lähdetään jonnekin kauas sitä jonnekin yksittäiselle asiakkaalle tarjoamaan ja ehkä hakemaan taas sieltä jostakin pienemmältä kylältä, että löytyisikö niitä muitakin asiakkaita, niin olen sitä niin kuin pohtinut tässä, että pitäisi löytää niitä uusia palveluntuottajia sinne ja ehkä myöskin just sillä tavalla, että ei lähdetä suoralta ajattelemaan, että nyt kokoaikaisesti niin kuin hypätään tuottamaan jotain palvelua heti, vaan sitä semmoisten pienien purojen kautta, eli ehkä niiden ihmisten kauttakin, jotka tekeekin jotain muuta, mutta jos he voisivat sitten ruveta vähitellen pienesti vaikka ensin tuottamaan jotain ja siitähän se voi sitten taas niin kuin kasvaa isommaksikin. Joo, kiitos. Tämä oli hyvä puheenvuoro taas, niin kun nämä kaikki tässä mielenkiintoisia, niin jotka liittyy tähän lähipalveluihin. Niin nyt tämä uusi sote-ratkaisu on kiinnostava, koska se, miten se huomioi tietysti nämä haja-asutusalueet, mutta myös ne palvelukäynnit. Minun oma äitini täyttää kohta 92, asuu tuolla Eksoten alueella. Hänellä on käynyt 7 vuotta, hän oli aika pahasti sairas yhtä aikaa, nyt on parantunut tai lääkitys kohillaan niin sanotusti, niin hänellä on käynyt 2 kertaa kuussa sairaanhoitoja katsomassa, antamassa lääkkeet ja niin edelleen. Nyt tuli Eksotesta ukaasi viime viikolla, että tämä lopetetaan tämä toiminta. Eli pitää olla 10 kertaa, pitää olla tarpeeksi sairas tai apun tarve, että voi sen palvelun saada. Ja tässä ei ole järjen hiventä, koska meidän äiti puhuu odottaa puoli kuukautta, että nyt se Suvi tulee ja suvitelee ja sitten se juttelee sen 15-20 minuuttia. Eli tähän tarvitaan tällaisia palveluita, joista minusta tässä nyt aika paljon puhutaan, jotka voisi toteuttaa tällaisella toisenlaisella kierteellä. Ja mä pelkään, että tässä sote-ratkaisussa mennään hyvin tämmöiseen kylmään kuvioon, että kun näin monta suoritetta ei ole, niin piutpaut ei kuulu meille. Ja silloin tapahtuu tai tulee se tilanne, että näille tämmöisille yhteiskunnallisille yrityksille olisi musta varmaan paikka. Tämä nyt on yksi esimerkki, mutta tämä oli, nyt kun teitä kuuntelen, niin ihan selvästi on olemassa tulossa semmoinen, jotka ei ole vielä ihan raskaita palveluja, mutta kuitenkin auttaa sitä ihmistä ja sen hyvinvointia ja selviämistä siellä kotona ja niin edelleen. No niin, tästä on hyvä jatkaa eteenpäin, eli tuohon siihen sivu 3, eli joudutte jo kääntämään lappua, ja tässähän tullaan juuri näihin seikkoihin. Mikä on yrityksen yhteiskunnallinen ulottuvuus? Mitä yhteistä hyvää yritys tai tämä toiminta haluaa tuottaa? Aivan lyhkäisesti mietitte tämä arvot ja missio, mutta pohditte sitten tältä näkökannalta, että miten siellä yrityksessä itse tunnistatte sitten nämä arvot ja mission. Ja sitten yritysneuvojille hyvä kysymys, että mistä ne tunnistaa? Mistä sen yhteiskunnallisen yrityksen niin kuin tunnistaa? Tuleeko se siinä tiskin takana heti niin kuin mieleen, kun ihmiset ajatusta esittää? Saat sanoa. Ajattelin sellaisen intressin tässä ottaa mukaan, että mitä palvelua haluaisi kehittää, että osuuskunta Viesimonkin toimintasuunnitelmaan on kirjattu osatyökykyisten työllistäminen. Että se ei tosi nyt tällä hetkellä ole se ajankohtaisin asia, että ajankohtaisin asia on sen hoivapalvelun tuottaminen ja kehittäminen. Mutta tämä osatyökykyisten työllistäminen, niin tässä on mulla myös tämmöinen pitkällinen omakin ehkä intressi, kun on toiminut sosiaalisen yritystoiminnan kehittäjänä ja työllisyyshankkeen vetäjänä Pohjois-Karjalassa, että meillä on todella hyvää väkeä, joilla on pientä pulmaa sen työkyvyn kanssa. Ja itse näkisin, että se olisi ihan erinomainen ajatus yhdistää tämä osatyökykyisten työllistäminen nimenomaan näihin koti- ja vanhuspalveluihin. Et ihan omakohtaista kokemusta on tämän tyyppisestä toiminnasta, että jos se vaan jotenkin taipus. Ja tämmöisiä malleja eri puolilta itse asiassa niin kuin on olemassa.
saatte tähän ruutuun 3, eli tämä yhteiskunnallinen ulottuvuus, niin 5 minuuttia aikaa, mutta sitten puretaan tosi rivakasti. No niin, se on aika ja nyt kyllä me lähdetään siitä takaperin liikkeelle, missä mikrofoni on, niin ei roudata sitä. Eli arvoja, missioita, mistä ne tunnistaa? No joo, mä siirryin tähän ryhmään, eli en puhu vielä tämän ryhmän puolesta, vaan sen, mitä on itse tänne kirjoittanut ja saavat sitten sanoa, mitä he tuossa porukalla miettivät, mutta mutta itse kun katson nyt kylätoimijoiden näkökulmasta, niin kyllähän se on se tavoite tai se ajatus siellä takana on sen oman toiminta-alueen, yleensä se on se kylä tai se lähialue, niin sen elinvoima ja tällä hetkellä voisi sanoa, että se palveluiden säilyttäminen, mutta toki myöskin niiden kehittäminen ja siellä taustalla on kuitenkin se ihmisistä välittäminen, koska ollaan sen verran pienemmällä alueella, että tunnetaan toinen toisemme. Joo, minä tuo Anu varmaan kertoo nuo 2 ensimmäistä vastausta tuohon 2 ensimmäiseen juttuun, mutta mä vastaan tuohon 3, eli miten yritysneuvojana ja kehittäjänä tunnistan nämä, niin minulle suhteellisen, ainakin voin olla väärässä, mutta että jos siinä liiketoimintasuunnitelmassa on sellainen kadetti, että liikevoitosta kanavoidaan sen mission toteuttamiseen, niin kun on se sitten 30%, 25%, 10%, 50%, 70%, tai niin kuin lumituulessa se on 100%, niin silloin se on yhteiskunnallinen yritys. No niin, arvoja ja missioita. Tietysti tällä palvelukampuksella olisi, että tämä alue kehittyisi, yhteisöllisyys vahvistuisi, olisi niitä oman alueen palveluita, palveluiden syntymistä, uutta palvelua voisi kehittyä siinä samalla, paikallisesti voisi työllistyä, elinvoimaisuus kasvaisi, saataisiinpa jopa lisää asukkaita. Tällaista kaikennäköistä yhteistä hyvää. Sitten tietysti sillä saunalautalla sitten kehitettäisiin tätä meidän satama-alueen palveluita. Ja sekin lisäisi yhteisöllisyyttä, kun meillä olisi kesäisin saunailtoja yhteisesti koko kylällä. Ja talvisin se vedettäisiin rannalle ja voitaisiin avantouintia harrastaa. No ei ole näin paljon noihin sinänsä niin kuin lisättävää, että kunhan nuokin toteuttaa, niin aika pitkällä ollaan jo sitten. Että, mutta kyllä se tunnistaminen tavallaan siitä, niin sillä lailla se lähtee myös tällaisesta, että miten me itse otamme siihen niin, omaan roolimme tässä ja miten aktiivisemmin miten me pystymme siinä olemaan. Ja se on oikeastaan kaikkein suurin haaste, on nimenomaan se minä itse. Siinä joukossa ja kylän joukossakin saada sitten, että mitäkä mä teen sitä omaa tekemistäni yhteiseksi hyväksi tai tunnistan, että sitä tehdään, niin siinä on semmoinen aika iso haaste loppupelissä, että kun me ollaan kuitenkin tekijöitä ja ammattilaisia ja mutta kääntää sen verran, että me pieni ajatus siitä omasta tekemistä käännetään se yhteisyyksi ja tuomme yhteistä hyvää, että me menestymme ja siellä kautta myös se palvelut kehittyy, mitä me koko ajan puhumme, kun ne häviää sieltä, niin se on semmoista aivojumppaa, jossa on kyllä aika paljon sitten niin kuin tekemistä, mutta se lähtee pienistä puroista, että yksi pelastettu sielu kerrallaan. Lyhyt välikysymys tuohon just tälle ammattilaispuolelle tuosta yhteiskunnallisesta yrittämisestä, että just sanoit, että jos he itse osaa tuoda sen esiin, että ne on, niin siinä on varmaan ihan hirveästi kuntakohtaistakin eroa, miten tuo, vaan joskus on miettinyt itse, että tunnetaanko se palvelu, että just että tulee joku uusi ja miettii, että perustaisin jotain, niin miten hyvin sitä, pystyykö sitä tuomaan esiin, just se, että hei, että on tällainenkin muoto yritysmuotona kuin yhteiskunnan yrittäminen, koska jostain puolelta on kuullut, niin sanoit, että ei ole ikinä kuullut, ei ole kuullut se ammattilainen, ei ole kuullut
ollut niin kuin se asiakas, että se on niin kuin täysin tuntematon juttu. Niin te olette varmaan, ja varsinkin jos sulla on tuo lumituulitaustakin, niin se on jo niin kuin siellä, että sä tunnet, mutta mitä osaatko sanoa yleisesti, niin voiko sitä työntää myös niin kuin yhtenä vaihtoehtona antaa, että tämmöinenkin on olemassa? Niin sillä tuolla Juhan Koskella justiinsa epätoivoisesti yritän sitä työntää just näihin meidän juttuihin. Eli se on niin kuin konkreettinen, niin kuin ajatella, minä niin kuin yritän neuvojana niin sekä Jaria motivoida että työkaverina ja sitten ne, näitä. Ja sitten itse asiassa se tuli meille niin kuin niissä maaseutuohjelman laadinnan yhteydessä niin kuin kuntalaisilta tämä. Mutta mun oli helppo tarttua siihen, koska se oli mulle tuttu. Niin mä heti hoksasin, että niin kuin kaikki palaset loksahti älyttömän hyvin paikalle. Et nyt meidän pitää, niin kuin savolainen projekti yleensä, se on tekemistä vaille valmis. Ja tähän sen verran, tässä on ehkä semmoinen sopiva väli kertoa, miten Ruotsissa tämä asia oikeastaan etenee. Että se, mä tiedän, onko se nyt silleen niin kuin suoraan yhteiskunnallisen yritystoiminnan edistämistä, mutta ainakin tämmöisen yhteisötalouden edistämistä. Ruotsissa on tämmöinen kompanion verkosto. Niillä on 25 neuvontapistettä ympäri Ruotsia kattavasti. Useampikin ihminen saattaa siellä olla. Ja se on just tämmöinen, niin kuin, se tunnetaan aika pitkälle tämmöisestä osuustoimintaneuvonnasta, mutta käytännössä se on hyvin paljon juuri tämmöisiä yhteiskunnalliseen yritykseen liittyviä tilanteita eri puolella, niin kaupungissa kuin maaseudulla, jos tulee joku semmoinen problemaattinen kohta, johon kunnatkin kaipaa ratkaisua. Niin tämä kompanion verkosto on siinä heti niin kuin hajulla, ja tämä liittyy myös siihen, mitä Irmeli puhui siitä hanketoiminnan kehittämisestä. Ne on valmiita neuvomaan, ne on valmiita niin kuin auttamaan siinä hankkeistamisessa. Ja hyvin monenlaisia työhön integroinnista sitten tämmöisiin kyläpalveluihin, niin tämmöisiä juttuja ne siellä neuvoo. Se on niin kuin aina valmiina. Sen rahoitus on semmoinen karkea nyrkkisääntö, että puolet valtiolta ja loput kunnilta, ja paikallisilta yrityksiltä, osuuskunnilta monesti sit se loppurahoitus. Ja se on niinku aina, niinku, mä sanoisin, että se on niinku aina valmiina, ja se tunnistaa heti, jos siinä on tämmöisiä yhteiskunnallisen yritystoiminnan piirteitä. Minusta semmoinen pitäisi Suomeenkin saada, mutta jatketaanpa. Mä mietin noita arvoja ja missioita nyt sen osuuskunnan, niin kuin osuuskunnan puitteissa. Että Rautalampikin pieni kunta, että saataisiin niin kuin ihmisiä työllistymään sillä oman osaamisen alalla ja saataisiin lähipalvelut ja palvelujen säilyvyys ja sitten myöskin niitä uusia palveluja syntymään tämän osuuskunnan kautta. Ja muita arvoja ainakin on sitten tuo vastuun jakaminen ja itseäni koskettaa tuo kestävä kehitys, että kovasti siinä opiskeluaikoina painotettiin kestävää kehitystä ja koittaa itsekin noissa omissa töissä niin käyttää kierrätysmateriaaleja ja muuta, ajatella sitä, että miten luonnonvaroja pystytään säästämään on sitten jalometallienkin osalta ja muuta. Okei, no mulla on aika vähän uutta lisättävää tähän. Mietin juurikin tämän meidän perustettavan osuuskunnan kannalta sitä, että se semmoinen osallistamisen mahdollistaminen ja se tuki siihen, että pystytään ottamaan ihmisiä ja suunnittelemaan sitä omaa liiketoimintaa ja pystytään niin kuin auttamaan siinä, niin on yksi ulottuvuus. Ja siinä aika tärkeä se vertaisoppiminen ja saadaan niin kuin sitä kulttuuria vietyä eteenpäin, että se vertaisoppiminen mahdollistuu, koska ei se nyt aina ole ihan niin itsestään selvää eikä helppoakaan. Että saadaan niin kuin se ihmisille se rohkeus kertoa siitä omasta osaamisesta ja myöskin siitä, että tuota en osaa tuu auttamaan, koska ei suomalaiset helposti pyydä sitä apua. Eli semmoinen keskustelu ja dialogin tuominen sinne mukaan. Sitten se vertaisoppiminen ehkä niin kuin osuuskunnan jäsenten kannalta, mutta sitten osuuskunnan asiakkaiden kannalta, eli ketkä niitä meidän palveluja tulee ostamaan, niiden ajatuksena tietysti se, että palvelut olisi lähellä tuotettu, ne olisi tuttu ja turvallinen palvelun toimittaja, että siihen tulee semmoinen tietty luottamuksen piiri. Samaten kun sinne osuuskunnan keskelle syntyy se luottamuksen piiri, että voidaan tuoda ne asiat käsittelyyn ja käsitellä ne ennen kuin yritys ajautuu kriisiin ja sitten toisaalta, että ne
asiakkaan ja osuuskunnan välille tulee se luottamuksen piiri. Eli jos vaikka hoiva-ihminen käy tekemässä hoivatyötä ja huomataan, että siellä asiakkaan kotona on vaikka joku kaiderikki, niin voi sitten asiakas hyvillä mielin ottaa vastaan sen remonttireiskan palvelun tästä samasta yrityksestä, koska on jo luotettava tämä toinenkin toimija, niin sitten ehkä paremmin tulee se luottamus siihen toiseenkin. En tiedä, liittyykö tämä nyt tähän kohti, mutta minusta se niin kuin osana näitä arvoja on ihan niin kuin tärkeä. Varmaan nämä tunnistamisasiat sitten on vähän semmoisia hankalampia, että siirränkin mikin tänne seuraavalle. Joo, se sopii, mutta sieltä se arvo tuli, tämä luottamus, jolla se niin kuin sitoutuu myös siihen. Joo, eli tämmöisessä tapauksessa, missä se oli sitten yhdistyksen pyörittämää toimintaa palveluntuotantoa, niin kyllähän se on sitten siitä yhteiskunnallisten palveluiden joko vajeesta tai riittämättömyydestä niiden paikkaaminen ensisijaisesti ja sitten toivottavasti jatkossa myös sitten ylipäätänsäkin sitten sen asuinympäristön viihtyvyyden palvelutarjonnan kehittäminen, että se olisi entistä houkuttelevampi paikka asua ja yrittää. Ja kaikki arvotkin siitä ympäriltä sitten yhteisöllisyys, turvallisuus lähtökohtina. No, aika pitkälle samoja asioita mitä tuolla, mutta just tämä luottamus ja sitten se, että kun tuossa mainit tämän 92-vuotiaan ihmisen, niin että nekin kerran kuukaudessa saatavat palvelut, niin ikäihmiset tuskin menee ruinaamaan sieltä niitä palveluja. Ja siinä käy yleensä niin, että ne on ilman niitä palveluja ja makaavat seuraavan puoli vuotta vuodeosastolla, sitten kun eivät enää kykene, ja sitten se vasta maksaa yhteiskunnan. Että näillä tämmöisillä lähipalveluilla turvattaisiin niiden ihmisten kotona eläminen ja selviäminen, niillä olisi turvallinen olo. Ja sitten se vielä, että ne hoitajat tai siis ne avustajat, olkoonpa minkä alan ihmisiä tahansa, niin että ne ei vaihtuisi aina, niin kuin nykyisin on monesti näissä yhteiskunnan tuottamissa palveluissa, että joku kotipalvelun tarvitsija saattaa saada saman kuukauden aikana. Siellä käy luoja ties kuin monta hoitajaa, jokainen käy nyppimässä yhtä asiaa. Toinen käy siivoamassa, kolmas jakamassa lääkkeitä. Että tämä tämmöinen jonninjoutava hyppääminen, niin kun voitaisiin vähentää, sillä säästettäisiin yhteiskunnan palveluja. Ja se ihminen tuntisi sen auttajansa ja tuntisi olonsa turvalliseksi. Eikä menisi tuonne terveysaseman penkille istumaan ja ottamaan sitä palvelua sieltä, koska kokee, että on turvaton olo asua siellä kotona. Kenties saisi sen ruokapalvelunkin saman ihmisen tai samojen ihmisten tuttujen tuottamana. Että nämä on niitä semmoisia, mitkä voisi tässä tämmöisessä jossain lähipalvelujutussa tulla paremmin esille, mitä yhteiskunnan tuottamassa palvelussa, joka on hajonnut niin kuin varpuset taivaalla tätä nykyään. Ja sitten vielä se, että tuossa itse olen tehnyt leipätyöni tuolla sairaanhoitajana, ja nämä tämmöiset vaitiolovelvollisuudet ja muut, ne tuntuisi olevan minusta siellä niin kuin niitä yksiä arvoja siellä muiden mukana. Ehkä siinä just minusta tulee tämä yhteiskunnan varojen säästö kans niin kuin näkyville semmoisena. No, nämä on semmoisia arvoja, joita on hirveän hankalaa mitata sillä, että se on ihan niin kuin lasketaanpa vaikka tosiaan jotain terveyspalvelujen käyttöön, niin ne on hankalia arvoja mitata, joita sitten, jotka joudutaan mittaamaan vasta siinä vaiheessa, kun niiden käyttö on niin suurta, että rupeaa näkymään tuolla isoissa laskelmissa. Tähän on pakko lyhkäisesti kommentoida tätä asiakkaan asiaa, kun toit esille, että väki vaihtuu ja
ja näin. No, siinä se menee niin kuin niiden palveluiden niin kuin mukaisesti, mutta myös sitten se, että joissain ammateissa, esimerkiksi henkilökohtaisten avustajien suhteen, niin Ruotsista on taas semmoinen mielenkiintoinen esimerkki, että siellä alkoi väki kyllästyä kotitaloudet ja sitten henkilöt, jotka tarvitsivat henkilökohtaisia avustajia, niin siihen, että ei oikein palvelu pelannut julkiselta puolelta ja he ei pystyneet vaikuttaa siihen, kuka heille esimerkiksi tulee. Ja nämä on niin sensitiivisiä nämä palvelut, että moni seikka vaikuttaa. Siellä perustivat tämmöisen palvelujen käyttäjien osuuskunnan, eli kotitaloudet ja ne palvelun käyttäjät niin perusti tämmöisen Skaraborgs Assistans nimisen osuuskunnan sinne Skaraborgin alueelle, jolloin ne voi jäseninä itse vaikuttaa, että ketä heillä on siellä töissä. He voi tehdä härskisti tämmöisen valinnan, että heillä käy, jos kaksi käy, niin ne on nämä. Ja sitten hätätapauksessa tuo kolmas. Mutta he pystyvät vaikuttamaan siihen palveluun, antaa sitä palautetta, ja he ovat myös siinä rimmanneet sitten tätä tilausjärjestelmää, että sieltä sitten tulee se avustaja, kun on. Ja sielläkin on aika vaikeita ilmeisesti kohteita, kun minun muistin mukaan heidän palkkalistoilla oli 300 henkilöä, ja näitä jäseniä oli, ja kotitalouksia 100 kunta. Mutta siellä oli paljon myös semmoisia ympärivuorokautista hoitoa tarvitsevia porukoita. Ja se tuntuu olevan semmoinen leviävä toimintamalli Ruotsissa. Hyvin mielenkiintoinen. Paneutui just tähän asiakkaan tyytyväisyysasiaan. Eräänlaista valinnanvapautta sekin. No tuosta valinnanvapaudesta voin vielä sanoa, että tien tapauksen, jossa kylätalakkaria yritettiin, tai niin kuin kylätalakkari oli olemassa, mutta se lopahti, voi sanoa, että siihen, että se kylätalakkari ei ollut semmoinen ihminen, jonka ihmiset koki niin kuin haluavansa kotiinsa. No, nyt on samalla alueella toinen kylätalakkari, joka tekee puolenpitäjän, tai siis sen kylän hommat, ja ihmiset hyväksyy sen, ja ovat jokainen vailla sitä käymään kotona. Tätä on tämmöistä. Tuohon vielä, niin kyllä Ruotsissa julkinen valta nämä palvelut sitten niin kuin sen vaan organisoitiin sillä tavalla. Ja tämä olisi muuten mahdollista Suomessakin. Ja on palvelutoimijoita, jotka tuottaa näitä palveluita. Joo, ja tämä on just tuossa omassa puheenvuorossa liian nopeasti kevään tämän asian läpi. Meillä ei ole tähän olemassa niin kuin oikein selkeää niin kuin näkökulmaa, eikä meillä ole tähän olemassa tuki- ja neuvontajärjestelmiä sillä lailla, kun Ruotsissa on. Minusta äsken kävin katsoa tuossa ruotsalaista systeemiä, ja se on todella niin kuin viime vuosina kehittynyt nopeasti. Ja heillä on tämä ihan oma juttu ja hyväksytty juttu ja piste. Nyt tämä on meille joku marginaalissa oleva pieni juttu tämä asia ja niin edelleen. Ja tuohon sanon vielä sitten tähän samaan tarinaan nyt, kun rupesin sitä avaamaan tässä, niin meidän äitillä on siinä lumityön tarpeen. Siinä naapurissa semmoinen vain eläkkeelle jäänyt mies, ja hän hoitaa 10 mummon lumityöt siinä ihan omiksi masanista 5 tai 10 kerralta tai mitä tahansa. Ja nyt äitiä huolestutti hirveän paljon, että lähtee, onkohan se vielä tänään talvena. Nyt kuulemma on. Mutta tämä on just tämä. Ja se on, hän on niin loistava kaveri, että se selittää tämän juuri näin niin kuin sanoin. Kyllä, pelisilmää on oltava, mutta sitten seuraava. Joo, mä oon tänään yrittänyt saada vastausta itselleni sellaisen kysymyksen, että kuinka tämä positioidaan tämä yhteiskunnallinen yritys, koska Suomessa on tämä kolminaisuus yrityskentässä, että on se yksityinen segmentti ja julkinen ja se kolmas segmentti, mikä yleensä on määritelty sellaiseksi, että voittaja tavoittelematon yleishyödyllinen yhdistys. Ja lainsäädäntöhän ohjaa toimintaa kaikissa näissä. Se verotus on vain niin kuin yksi osa-alue siellä, mutta siellä on monia muitakin lainsäädäntöjä. Ja nyt jos esimerkiksi valitaan työkaluksi osuuskunta tähän toimintaan, niin nähtävästi mennään sen yksityisen yrityksen segmentille tässä asiassa, ja sieltä tulee se ohjaus. Että kyllä mä niin kuin hiukan haastaisin niin kuin valtiota ja sillä tavalla, ja varmaan siihen menee oma aikansa, että saataisiin tätä pyhää kolminaisuutta säädettyä jotenkin, ja epäilisin, että ehkä parempi paikka olisi siellä kolmannella segmentillä tai jossakin muualla tämän tyyppisellä toiminnalla. Että tämä perusasia pitäisi saada kuntoon, niin sen jälkeen on helppo niin kuin missiot, visiot ja strategiat kirjoitella. Käytin niitä sen kolmeen sektoriin, että meillä on julkinen ja yksityinen, ja siinä se on.
tähän väliin ei oikein löydetä mitään sellaista järkevää. Jos katsotaan nyt vaikka tätä sote-ratkaisua, niin sehän on vaan niin kuin näin. Ja sitten siitä huolimatta siellä olisi niin kuin paljon tähän liittyvää. Että kyllä tämä on niin kuin tämmöinen poliittinen kysymys, että meillä ei jostain syystä ei ole tätä haluttu. Ehkä se nyt tulee pakosta sitten, katsotaan. Niin. Tämä... Joo, pakko vähän kommentoida. Palaisin tähän Arin hirmuiseen häkkyrään näistä rajapinnoista, mutta onko liian teennäistä ajatella, että tuossa keskellä, Ari, olisi neljäs sektori? Niin. Sillä on oma merkitys, nyt puhutaan viidennestäkin sektorista, mutta ei mennä niihin liian vaikeasti. No joo, niin, tämä ikäihmisten jaksaminen ja yksinäisyyden nujertaminen, niin se on se olennainen kysymys. Ja nyt näyttää siltä, on ihan henkilökohtaisia kokemuksia, että yhteiskunta, se julkinen sektori, niin näillä hinnoittelutoimenpiteillä nyt sitten on todella niin kuin laskemassa jyrkkää alamäkeen niiden vanhusten loppuikävuosia tai ikäpäiviä. Elikkä pitäisi niin kuin miettiä sitäkin, mikä on se sietokyky. Siellä vanhus tulee ja sanoo, että ei minulla enää eläkkeet näihin riitä. Siellä on sairaalakäyntiä välillä ja sitten kaikki nämä kotisairaanhoitokäynnit ja kaikki mitä ruuan tuonti ja muu. Niin mikä tämä talouspuoli, millä tavalla nyt sitten me tavallaan, jos kehitetään kolmannen sektorin jotain toimintoja, niin ei hyvin voimakkaasti pystytä siihen puuttumaan, mutta millä tavalla, mistä löytyisi semmoinen yhteistyötaho, joka realistisesti pystyy katsomaan tämän vanhuksen taloudellisen tilanteen? Kommentoiko tähän väliin? Joo. Koska ihan nyt, jos nyt ajatellaan tätä idea riihtä, mikä tässä oli, että olisi tosi kiva ja hyvä, että olisi tällaisia ikäihmisten monipalvelu, yrityksiä, että samasta yrityksestä saisi kotisairaanhoidon, kotipalvelun, kotisiivouksen, lumenluonnin, kuljetuspalvelut, asiointipalvelut, ruokapalvelut. Nyt tässä on näköpiirissä se, että nämä kuljetuspalveluthan on vapautumassa, mikä avaa maaseudulle ihan uusia mahdollisuuksia palveluyhdistelmiä yrittäjille. Ja toinen, itse näkisin, on myös sitten tämä valinnanvapaus. Että jos kunta antaa esimerkiksi palvelusetelin, nythän niitä annetaan runsaammin, isommissa määrin just vähävaraisille ikäihmisille, niin se myös antaa sen mahdollisuuden sitten valita se mieluinen tekijä. Se ei tule enää kunnan kautta eikä välttämättä jonkun työllistämishankkeen kautta kotitalkkari. Et tässä on tämmöisiä aika positiivisia tulevaisuuden näkymiä. Et kyllä näitä tämän tyyppisiä yrityksiä voi perustaa ihan ilman yhteiskunnallisen yrittämisen lainsäädäntöäkin. Mutta toki sitten, jos mennään tähän kilpailutukseen, niin sitten tilanne on tietysti hankalampi, mutta jos on asiakkaan valinnan vapaus, sitähän ei tarvitse murehtia kilpailutuksesta. Tai en tiedä, miten kunnat aikoo sen järjestää, jos ne palvelusetelin antaa. Riittääkö ilmoitus vai kilpailutetaanko? Et toki tässä on vielä auki. Mutta kyllä minä näkisin tässä ihan niin kuin positiivista tulevaisuutta ja myöskin nykyhetkeä. Ja eikä se osatyökykyistenkään työllistäminen ihan mahdottomuus ole tähän kuvioon. Ja palveluseteli... setelin niin kuin rinkiin päästäkseen joutuu aikamoiseen syyn, niin ne kilpailijat on aika tarkkaan, eli siellä on kilpailutukset samalla lailla. Ja... No joo, mutta sen täytyy täyttää tietyt kriteerit sillä lailla, että se voi olla sen niin kuin palvelutuottajaa. Joo. Mutta tässähän tullaan just siihen, että jos näet niin kuin mahdollisuutena sen valinnanvapauden, niin silloinhan tämä pitää niin kuin, tämä ajatus siitä teidän kylän siitä firmasta, niin se pitää rummuttaa kaikille, että yksikään ei sitten niin kuin lipeä siitä, että se tiedetään jo siellä, että nämä tulee sitten siihen. Ja tämä on just sitä, niin kuin, sitä brändin lyömistä sitten sinne niin kuin menestyksekkäästi sinne ihmisille, että ne sitoutuu siihen. Silloin se toimii se kuvio. Mutta ihan selvästi tämä kierros osoitti sen, että nämä arvot ja missio lähtee kyllä siitä, niin kuin, siitä osallisuudesta ja siitä välittämisestä ja siitä, että siellä pistetään ne kuviot niin kuin kuntoon, jos vaan suinkin voidaan. Nyt sitten ihan tämmöinen käytännöllinen kysymys on se
ruutu 4 siellä, että mitä tarpeita palveluille on. Aivan voitte listata sinne, että ketä on ne asiakkaat ja käyttäjät ja mitä palveluita ne käyttää. Sitten sen saatte oikeastaan niin kuin pitää omana tietonanne, mutta tätä pohtisitte ja tästä voitaisiin lyhyt keskustelu käydä, että onko mahdollista, että onko kysyntää piilossa ja mitenkä te tuotte sitten sen yhteiskunnallisen yrityksenne sinne esille. Noita me käsitellään tuossa parin minuutin kuluttua sitten vielä yhdessä, mutta ne muut asiat saatte kirjata itsellenne ylös. Joo, eli kysyntää. Onko sitä, mistä sitä löytyy, mitenkä siitä kerrotaan? Niin, kysyntää on ja sitä on myöskin piilossa. Kyllä tuolla niin kuin pienemmillä kylillä sanon, kun on alta 500 asukasta, niin kyllä se henkilökohtainen käynti on se paras markkinointitoimenpide ja on muutoinkin hyvä tutustua näihin kaikkiin ikäihmisiin. Ja edelleen sen niin kuin jatko, sen toiminnan tuloksellisuus, miten hyvin tavallaan empaattisesti siellä vanhuksen kanssa asioidaan ja palvelu sujuu, niin jatko hoituu ilman muuta sitä kautta. No tuon edellisen lisäksi niin varmaan kyllä tarvitaan nettisivuja ja tiedottamista ja piilossa olevia palveluntarjoja on myös kesämökkiläisten lapsiperheiden ja eläkeläisten lisäksi, että kyllä sitä niin kuin on tehtävä sillä tavalla näkyväksi, että kaikki tietää. No joo, nuo ihan semmoiset kohtuuhintaiset kotipalvelut näille ikäihmisille ja kuljetus- ja ruokapalvelut, kauppa-asiointipalvelut, että kyllä ne on varmaan niitä. Ja sitten sitä piilossa olevaa on varmasti olemassa sillä, että on ihmisiä, joita hävettää pyytää sitä palvelua, koska on niin kuin vaikea myöntää, että on niin huonossa kunnossa, että ei kykene itse hoitamaan asioita. Ja sitten ihan todellinen asia on myös se, että on niitä ihmisiä, joilla ei todella ole varaa ostaa niitä palveluja. Että esimerkiksi lääkkeisiin menee jo koko eläke. Jos meinaa syödä lääkkeitä, niin ei kannata syödä ruokaa. Ja puskaradio on se ihan paras tiedote näillä kylillä, sanoisin. Että puskaradio pelittää. Paljon muutkin tietysti, mutta se on hyvä. Joo, siellä on sekä näitä, joilla on taloudellisesti tiukkaa, mutta sitten on myös varmaan niitä, joilla on mahdollisuuksia myös ostaa niitä palveluita. Että tämä pitää molemmat niin kuin siinä mielessä. Joo, sieltähän ne asiakasryhmät näille kylätalkkarin vanhusten hoitopalveluille jo tulikin ihan niin kuin nämä kaikki tiedotuskanavat, mitä varmasti kaikkia tarvittaa ihan samalla tavalla. Mutta semmoinen, mikä mulla yksittäisenä on tässä yhteydessä aina käy mielessä, on se, että näiden ikäihmisten muualla asuvien aikuisten lasten tavoittaminen, koska tuolla on kuitenkin maailmalla paljon niitä lapsia, joilla on hätä ja huoli siitä, että mitenkä äiti tai isä, mummo tai pappa pärjää, ja he monikin olisi varmasti näitä palveluita valmis näille vanhuksille hankkimaan ihan omaa oloaan rauhoitellakseen. Joo, aika paljon näitä samoja, ja sinä toitkin tuon, mitä jo olin huolissani siitä, että ne Tukholman tyttäret ja pojat, jotka sitten tulee käymään sen vanhuksen luona kerran vuodessa vaikka ja ällistelee, mitenkä huonossa kunnossa tämä nyt onkaan, jotka aiheuttaa niitä hillittömiä terveyskeskuspiikkejä sitten joulun seutu. Siis nämä pitäisi tavoittaa. Sitten mä mietin sitä, että toisaalta asiakkaat ja käyttäjät ei välttämättä ole ollenkaan niin kuin sama ryhmä. Että asiakas voi olla se kunta, joka ostaa
jonkun palvelun ja se palvelun käyttäjä onkin sitten se henkilöasiakas, jonka luona käydään se palvelu tekemässä. Ja se, että mikä kuvio siihen syntyy, niin se sitten pitää varmaan niitä asioita miettiä tarkemmin. Ja että se asiakas voi ollakin se palvelun käyttäjien niin kuin osuuskunta, mikä oli se aika jännä ajatus oikeastaan kääntää tätä vähän toisinpäin tätä kuviota. Varmaan paikallismarkkinointi on pienillä kylillä varsinkin niin hyvin niin tärkeä. Ja se oli aika jännä, kun kävi ysiluokkien yrityspäivillä kuuntelemassa heidän yritysideoita. Kaikki sanoivat, että no pannaan sinne nettiin. Mutta se ei ole semmoinen yksinkertainen asia ja se on aika monitahoinen asia. Ja siihen varmaan tarvii sitten myöskin semmoista ohjeistusta ja opastusta jostakin kautta. Että miten se sitten se markkinointipuoli, mitenkä sieltä kautta oikeasti tavoitetaan siitä hirveästä tietotulvasta. Onko se kunnan kanava vai onko se sosiaali- ja terveyskeskuksen joku sivu tai mihin se pitää se markkinaisku tehdä, miten ne tavoitetaan ne asiakkaat sitten ja käyttäjät. Eli yhteistyötä sinne sidosryhmiin päin. Sitten varmasti tulee osuuskunnan sisäistä markkinointia tapahtumaan, että onko nyt omakohtainen esimerkki vaikka tällainen, että olisi häät tulossa ja osuuskunnassa joku tekee ompelupalveluja. Niin ompelija voi sanoa, että onko koruasiat kunnossa, niin sitten mä saan sitä asiakkaan ja mä voin taas sitten jakaa tietoa, että meillä olisi tämmöinen valokuvausosaaja tässä meidän osuuskunnassa. Eli se on tämmöinen oravan pyörä, että se periaatteessa koko paketti saada sen osuuskunnan kautta. Vielä se olisi joku ravintola, catering, pitopalvelu, semmoinen, niin sitä siinä olisi äkkiä häät järjestetty yhden kanavan kautta. Ja lasku tulisi sitten osuuskunnalta, se yksi ainoa lasku kaikesta siitä. Ei ole sattumaa, että jonkun hoitoalan osuuskunnan riveistä löytyy ainakin se yksi kirvesmies sitten aina, joka tekee ne esteettömyysjutut sitten pikana, kun jos semmoisia tarvitaan. Ja jos tämmöiset avustavat homma. Joo, meidän ryhmästä varmaan tullut nyt kaikilta vähän erilaisia juttuja, mutta minä omalta puolelta voisin nostaa tarpeista nyt ihan viimeaikaisin niin kuin tähän, mitä nyt Anu on kuvannut meillä Juhankoskella, niin, tätä varsinaista keissiä, niin mehän piettiin sosiaalilautakunta kutsu kyläyhdistyksen edustajat ja sit meillä on semmoinen lähidemokratiatyöryhmä, niin sen edustajat ja koolla. Ja he ihan selkeästi niin kun ilmoitti, että meidän näissä syrjäkylillä olisi ruokapalvelu, kotiin vietävissä palveluissa ruokapalvelupuolella. Ja mikä se toinen oli, asuminen, kun se nyt oli niin, tukipalvelut, niin olisi palvelutarvetta. Eli se, että ne niin kuin meidän sosiaalilautakunta nyt niin kuin sieltä tuli se tarvepyyntö ja sitten sitä niin kuin silmällä pitää ja sen pohjalta niin näyttäisi, että me ainakin yksi asiakas voisi löytyä tälle meidän yritykselle. Ja ehkäpä ei sen runsaampaa palvelutuotantoa sitten tuleva kunta, kaupunki sitten ole järjestämässä Kuopiona sitten, että varmasti hyvin pitkälti lakisääteisissä palveluissa mennään. Et varsinaista palvelutarpeen kartoitusta ihan sieltä asiakastasolta niin ei ole tehty ja se jossain muodossa varmasti olisi hyvää ja suotavaakin tehdä. Joo, tuossa varmaan keskinäisiä onkin nyt juuri se, että mitä tulevaisuudessa julkinen taho tuottaa ja mitä se ei tuota ja kuka maksaa ja mistä se maksu tulee ja mitkä on ne palvelutarpeet ja mikä on se palvelutarjonta, siihen se muodostuu ja minkä. Siis se rako jää sitten ne paikallisten palveluiden tuottamiselle ja ansaintalogiikalle siihen, niin siinäpä se varmaan iso jumppa, josta ei vielä kukka tiedä mitään, kun voi vain ennakoida, mutta varmaan se on se kysymys, että me pitää lähteä niin kuin olemaan niin kuin
tuntosarvet herkällä asian suhteen, koska kyllähän tämä, niin kuin tämä koko tämä kierros ja kaikki tämä on pyörinyt puoli päivää, tai melkein koko päiväkin tavallaan aika pitkälle tuolla hoivapalvelupuolella kuitenkin. Se on ainakin, kaikki tiedetään, että me ollaan vuoden päästä tämäkin porukka jokainen vuoden vanhempi. Ja taas kohta, ja se äkkinäinen palvelutarve voi tulla meille ihan kullekin. Ja maaseudun väestö, ikärakenne kuitenkin vanhenee ja palvelutarve kasvaa, niin kuka ne tuottaa, miten ne tuottaa, niin yksin niitä ei varmasti pysty kyllä miettimään ja keksimään, että miten se tehdään, mutta ehkä se porukassa sitten onnistuu ja tuotetaan sitten tätä palveluita vaikka toinen toisillemme, kun ollaan sama henki siitä tässä itsemme tehty. Joo, ja tässä oli tämä kysymys, että onko kysyntä piilossa, niin mä sitten voin myöskin sanoa, että on törmännyt siihen, että voisi kysyä, että onko tarjonta piilossa. Eli nyt, jos näitä tämmöisiä pieniä palveluntuottajia aletaan saada tähän porukkaan, niin miten he osaa sitten markkinoida tätä omaa palvelua? Että mä oon tässä nyt jo törmännyt siihen, että kun on selvitetty näitä tarpeita, niin eräällä kylällä tuli kovastikin just tämä kotitalkkari ja kotipalvelu kuvio esille, ja sitten siellä tuli oikeastaan saman kautta, että siellä tuli ilmi, että yksi ihminen kirjoittaa, että hän on tämmöisen niin kuin palvelun perustanut juuri, ja sitten selvitin tämän puheenjohtajan kautta, että no vitsi, tätähän pitää ruveta nyt rummuttamaan, että hei, tässä kysyntä ja tarjonta kohtaa, niin sitten tavallaan kuulin, että no ei nyt vielä, että kesällä joutuisin enemmän tekemään, että en nyt päässyt tähän yrittäjän kanssa puhumaan, mutta olisin voinut sanoa, että voin vakuuttaa sinulle, että et huku välittömästi niihin töihin, että ei se niin helppoa ole. Että tavallaan sitten tulee se semmoinen rimakauhu siinä kohtaa, kun pitäisi uskaltaa tuoda tämä asia julkiseksi, että hei, minä voin tehdä. Että tavallaan sen markkinoinnin osaamisen lisääminen on sitten myös semmoinen haasteellinen juttu. Ja löytyy toimitusvarmuutta, eli ehkä tämä voisi olla sitten semmoinen vähän avoimempi ja joustavampi tapa niin tehdä, jos on useampia toimijoita siinä mukana, kun vaan ne pelisäännöt on niin kuin selvät, että kuka mitäkin siitä saa. No niin, sitten niin kuin loppua kohti aina joudutaan vähän kiristämään. Sitten siellä on toi ruutu vitonen siellä sivulla 3, niin kenen kanssa tulee tehdä yhteistyötä? Kylmästi vaan listaatte, että kenen kanssa tulee tehdä yhteistyötä liiketoiminnan näkökulmasta ja kenen kanssa yhteiskunnallisten tavoitteiden näkökulmasta. No niin nyt otetaan sitten tälle ei-järjestyksessä. Alkakahan kertoo, että kenen kanssa tulee tehdä yhteistyötä liiketoiminnan näkökulmasta. Kuka haluaa sanoa? Liiketoimintanäkökulmasta tietysti kannattaa se rahoitusasia aloittaa. Siellä on paljon eri toimijoita, on pankit ja on sitten nämä tämmöiset, niin kuin vaikka ELY-keskus ja LEADER ry, että minkä kautta voi niitä asioita selvitellä. Kuntatoimija sinänsä sekä palvelun tuottajana myöskin että päättäjätahona eri rooleissa, vakuutusyhtiöt. Tutkimus ja kehitys, jota tapahtuu esimerkiksi eri kouluissa tai sitten vaikkapa työsuojelurahasto ja nämä muut, jotka niin kuin auttaa siinä, kuinka omia palveluita kehitetään. Ja lähimaastossa on sitten elinkeinoasiamiehet, jotka auttaa siinä liiketoiminnan järjestämisessä. Muut yritykset, joita siinä lähimaastossa on, ihan siis monestakin näkökulmasta sekä kilpailijana että yhteistyökumppanina että alihankkijana että päähankkijana tai niin kuin monesta näkökulmasta ne
media sen takia, että saadaan rummutettua tunnettuutta sille omalle osuuskunnalle. Ja tietysti sitten nämä kattojärjestöt, vaikka jos on osuuskunnasta kyse, niin Pellervo-seurat ja suomalaisen työn liitot ynnä muut, jotka sitten voi auttaa ja tukea siinä toiminnassa. TE-keskukset siinä mielessä, että sieltähän niitä työntekijöitä sitten ehkä saa löydettyä. Sitten tietysti ne kuntapalvelut, joita on monenlaisia, vaikkapa ne vanhuspalvelut, vaikkapa se nuorisotyö, vaikkapa se työllisyyspalvelu. Sitten ne yhdistykset, jotka siellä kylillä toimii, kyläyhdistykset, mutta myöskin sitten nämä esimerkiksi Muistiliitto tai Sydänliitto tai muut, jotka tavallaan kokoaa yhteen jonkun tietyn asian ympärille. Sieltä voi löytyä sitten niitä asiakkaita ja yhteistyökumppaneita. Verottaja tietysti on yksi taho, johon kuuluisi olla yhteyksissä. Ruokapalvelut, taksit, terveyspalvelut. Mitäs vielä? Neuvola. Nyt mä en keksi muuta. Älä keksikään. Kuka sanoo sitten seuraavaksi sen, että yhteiskunnallisten tavoitteiden näkökulmasta, kenen kanssa olisi tehtävä työtä? Sanoiko Liisa? No ei oikeastaan, mulla ei tule, ei keretty tuohon asti, mutta näin äkkiä ajateltuna, niin ehdottomasti poliittiset vaikuttajat on ihan yksi keskeisin, ja julkinen sektori myös siellä. Ja kaikki semmoiset ihmiset, jotka on voisiko sitä ajatella tämmöisiä edelläkävijöitä, että me koplataan ne hiljaiset signaalit, pystytään niin kuin katsomaan sitä tulevaisuutta vähän pitemmälle ja saadaan sitä oppia, että minkälaiseen kuvioon maailma menee. Ja tässä yhteydessä voisi sanoa sellaisen asian, että nythän meillä esimerkiksi nimenomaan, niin kuin, jos ajatellaan yhteiskunnallista yritystä ja nyt tätä meidän yhteiskunnallista murrosta, niin sen takiahan meidän pitäisi niin kuin olla aktiivisesti nyt tarjoamassa näitä uusia niin kuin vaihtoehtoja palvelutuotannon tekemiseksi, niin toteuttamiseksi, niin nyt kun se murrosvaihe on sellainen lähtökohtaisesti sellainen vaihe, että kaikki on niin kuin varpaillaan, halutaan niin kuin löytää uutta ja kaikkea tällaista, niin silloin se vaikuttaminen on aina helpompaa kuin se, että yritetään niin kuin olemassa olevaan järjestelmään saada muutosta. Vaikka se on, niin kuin, se on hankalaa, mutta meni miten päin tahansa. Mutta. Ja tuohon nopeasti se, että just että se, mikä on vaikuttaminen, niin myös niin kuin ennakoiminen siihen muutokseen. Että just mitä meidänkin noita tutkimuksissa oli merkityksellisyys, ja tämä, kun se nousee ja nuorissa, niin pystytäänkö just miettimään sitä, että ne nuoretkin voisivat ostaa, tai nyt just puhuttiin, että ne vanhemmille niitä palveluita ja muuta, niin vaikuttaa niihin. Ja sitten myös se toinen puoli niin kuntapuolelle, että niin kuin haluaisi, se tarve tulisi siellä, että pitää vastata niihin kysymyksiin niin kuin ennakoivasti. Just, että kun se merkityksellisyys nousee, niin onko se yhteiskunnallinen yritys se yksi innovatiivinen ratkaisumalli. Minäkin sanoisin. Nimittäin minun pitää nyt sanoa tämä, että nimenomaan tässä yhteiskunnallisessa yrityksessä ja tässä yhteisöarvon tuotoksessa niin on kysymys tästä, että kun perinteisesti liiketoiminta nähdään, sitähänkin pitää olla, siis täytyy olla se teknistaloudellinen arvo, se pitää olla. Liiketoiminta pitää olla aina kannattavaa, sillä täytyy ne logiikat olla kunnossa, että se on järkevää. Ja mutta se, että sitten se lisäarvo tuodaan, nyt kun meidän niin kuin, onko se nyt jälkiteollista yhteiskuntaa, vai mitä me nyt eletään, kuitenkin sitä, että tulevaisuuden sukupolvet, kun niillä on ollut jo kaikkea, siis tämmöistä tavaraa ja muuta, niin se kuluttamisen lähtökohta on arvolähtöistä, ja just tämä merkityksellisyys, asioiden merkityksellisyys, niin se korostuu, ja ihmiset haluaa niin kuin vaikuttaa siihen omalla toiminnallaan, ja se tuo sitten yritystoimintaan myös arvon lisää, eli sitä hintaa voidaan periaatteessa nostaa sillä perusteella. Ja sitten tämä kaikki tämmöiset niin kuin kierrätettävyys, kestävä kehitys, tuotteen elinkaari, se, että sä oot miettinyt niin kuin tuotteessakin sen, että miten se niin kuin
miten sen elinkaari rakentuu ja pystyt niin kuin hyödyntämään sitä sen tuotteen myynnissä ja markkinoinnissa ja sitten tuotannossa. Niin ne on kaikki sellaisia asioita, jotka niin kuin sitten, mihinkä tämä yhteiskunnallinen yritys tavallaan, yrittäjyys niin kuin soveltuu. Nimenomaan ja pystytään katsomaan vähän eteenpäin. Me tehtiin just tutkimus tuossa syksyllä, niin siinä oli, että kuntapuolen päättäjistä, oliko se 62% jopa oli niin kuin tyytymätön siihen, että miten niin kuin heidän nämä ostamat palvelut on innovatiivisia, tai että miten he pystyvät ostamaan niin kuin innovatiivisia palveluita, heillä on niin huonot mahdollisuudet siihen. Eli niin kuin 62% oli tyytymätön nykytilanteeseen. Niin just, että kun me ollaan sanottu, että yhteiskunnan yritys voisi olla se yksi ratkaisu siihen niin kuin niiden innovatiivisten palvelumallien tuottajana, just niiden niin kuin jo olemassa olevien, ehkä jäykkien organisaatioiden siihen välimaastoon. Ja just kun siihen saisi ympättyä sen merkityksellisyyden, että sekä kuntapuolen päättäjät, että ne asiakkaat vaatisivat juuri tällaisia palveluita, niin siinä on aika hyvä pohja jos tällaisille yrityksille. No ihan lyhyesti vaan halusin lisätä tuohon, jatkaa tuota ajatusta myöskin sillä, että eikö silloin ole tärkeää myöskin se kouluyhteistyö. Että se tavallaan niin kuin koulussa jo tuon esille, että on olemassa tällaista yhteiskunnallista yrittäjyyttä ja että niin kuin sen oman osuuskunnan kautta olisikin aika hauska, jos niitä kesätöitä vaikka voisi käydä sen osuuskunnan kautta tekemässä ja toisaalta esimerkiksi vaikka niitä yrittäjyyskurssien pisteitä keräämässä siellä niillä töillä, niin tavallaan silloin se niin kuin jo nuorena tulisi tutuksi tämä asia. Kyllä, eli valistustehtävä. Tuota, ennen kuin päästään kahville, joka on kuulemma tuolla omakustanteinen 270 munkkikahvet, niin mietitte ja vastaatte tähän, mistä rahapalvelun ostamiseen ja tuottamiseen tulee. Eli kuka maksaa ja mistä maksaa, en tenttaa sitä teiltä nyt tässä, että päästään kahville. Niin, ja se on liikesalaisuuskin. Mutta sitten se, kun jaoin tämän yhden plankon vielä teille, jossa on se takasivu, niin nyt kun vetään tuossa yhteen, niin viimeistään silloin täytätte ja lähtiessä palautatte nämä viimeiset ajatukset, että mitä viet käytäntöön, mitä kerrot kavereille ja näin poispäin. Mutta se ei jää sitten teille itsellenne, ellette kopioi sitä toiseen paperiin, vaan se jää järjestäjälle tämmöiseksi muistilapuksi sitten. Se sitten tuossa myöhemmin. Mutta nyt kun ahkeroitte tuon viimeisen kysymyksen, niin sitten saatte vaikka kahvet juua. Ja onkohan tuossa vielä jämiä, joita saa ilmaisiksi tuosta noin aamun kahveja. Kiitoksia aktiivisuudesta.